Moi! Mä ajattelin tehdä tällaisen videopostauksen. Ihan huviksi vaan. Ajattelin kokeilla. En tiedä, että mä edes laittaa tätä sinne blogiin tai mihinkään, mutta täytyy katsoa. Niin mä ajattelin tässä kissat riahu. Niin ajattelin tässä nyt sit selittää vaan jotain turhaa. Ja nyt mä haluan sit sanoa, että niinku, nyt kun mä pystyn sanoa tän kaikille, niin että jättäkää kommentit ihan omaan päähänne. Noin. Nyt mä sain sen sanottua. Älkää jaksako tulla kommentoida ihan turhaan, kun en mä edes lue niitä. En mä viimeiskaan lukenut niitä, ketkä nyt ikinä nyt ole laittanut. En mä niitä lukenut. Mutta joo. Ja mä haluan lähettää mun siskolle kiitokset siitä, että auttoi mua siinä, että mä hirveästi otan niitä kommentteja itteni enkä muuta. Kiitos. Joo. No, mä ajattelin sanoa vaan tästä päivästä sitä, että mulla oli aamu huono olo, mutta sit mä en mennyt kouluun. Mutta sit se meni ohi ja nyt mä oon täällä tekemässä teille videopostauksia, joten joo. Menkää kattoo mun kynsiblogia, mä linkkasin tuohon alapuolelle ja linkkaa hei Jenny sunkin blogi siihen. Joo. Sitten olisi kiva, että mä voisin linkata mun Facebook-sivut, kynsiblogin Facebook-sivut siihen, että voitte mennä tykkäilemään. Niin sitten olisi kiva juttu. Joo. Joo, mä en keksi paljon mitään sanottavaa, koska mulla ei oikein ole mitään sanottavaa. Niin mä nyt ihmettelen vaan, kun kissat riehuu noissa laatikoissa tuolla. Ja eikä mun mitään muuta sanottavaa ole. Muuta kuin, että menkää kattoo mun kynsiblogia, tykätkää mun Facebook-sivuista, kommentoikaa mun. Niin, teidän pitää kommentoida mulle sinne kynsiblogiin, mitä mä teen, koska mulla loppuu ideat kokonaan kesken. Ihan kokonaan. Kaikki kynsi-ideat menee ihan niinku pois, kun mä ei leikkaa. Niin kommentoikaa sinne ja kommentoikaa tietenkin tähänkin blogiin, jos haluatte, että mä teen jotain enemmän videopostauksia, jos te tykkäätte tästä tai jotain. Jos haluatte, että mä pidän lärvin kiinni, niin voi olla, että jatkaa sitten kuvalinjalla, mutta se riippuu ihan siitä, mitä te haluatte. Et mä en halua, että tää mun elämäblogi on niinku sellainen, että se on vaan, että miten mä haluaisin, että jonkun blogi olisi, vaan mä haluan että tietää, että lukijat tykkää lukea siitä ja tykkää seurata sitä ja silleen. Mut niin. Ehkä tästä varmaan tässä. Joo. Ja menkää kattoo beautify.fistä mun seinään. Kattokaa, siellä on yksi video tämän vuoden kynsistä, kynsiblogiin liittyen. Menkää katsomaan. Ja voin vaan ihan sen takia sanoa, koska olen hiukan ylpeä, niin mun siskoni on sillä blogin listalla ykkösenä. Käykää sieltäkin kattoo, sielläkin pitäisi olla YouTubessa ainakin video. Tykkääkää, kommentoikaa. Sama tilanne kuin mulla. Joo. Ei varmaan tässä sitten muuta. Kiva, jos katsoit. Kommentoi, jos jaksat jotain järkevää. Turhia kommentteja, niin ne voi jättää ihan itteensä ja mennä pois. Joo. Mä taidan tästä ruveta siivoamaan. Moikka!